Morjesta. Moro moro. Tultiin just Hytösen kanssa sieltä Purkaamo-museolta. Ollaan nyt täällä Toivosen eläinpuistossa ja museokylässä. Käydään vähän tähän tutustumassa vielä lopuksi ja lähdetään sitten matkaamaan takaisin etelään. Kivasti on väkeä paikalla. No joo. Vähän harvinaisempaa. Tässä on joku näytettä kylttiä. Melko suuri paikka tää. On. Tuossa on kartta. Kartta. Käydään kattoo noita. Tuolla oli vanhoja autoja ja traktorit oli sitten tuolla. Joo. Kotieläinpuisto. Mentiinkö sinne tästä? Muista ennen. Itse asiassa tää kauppa ja puoti oli yksi hienommista. Kyllä, tän voitais. Oh. Tässä on tunnelmaa nimittäin. Oh. Joo, ja äsken käytiin vähän omistajan kanssa kiertelemässä. Hän kertoi historiaa. Hytönen, mitä sä tästä pöydästä? Hytönen. Oliko tämä pöytä löytynyt ja nämä työkalut sitten jostain tunkiolta? Joo, se oli jossain tunkiolla ollut. Että oli kerennyt pelastaa joo, vielä. Ja sitten niitä alkuperäisiä työkaluja kanssa. Joo. Täällä taisi olla valokuvauspuoli. Joo. Täällä on kyllä paljon nähtävää. Täällä on limsatehdasta. Joo. Ja rakennuksia on tosi paljon. Sitten oli kotieläimiä. Mitäs muuta kerrottavaa? On niitä vanhoja työkaluja, noita verstaita löytyy. On, lapsille on kyllä aktiviteettia myös täällä. Siellä on muumiväreissä yksi vanha autokin. Joo. Merirosvo laiva. Onks tää tu... Joo, ja se autopurkkaamo paikka oli ihan, ei ollut kaukana, joku siellä kilometrejä. Volga-taksi. On sepän pajaa ja puusepän versta. Joo, se oli yksi joo, rakennus. Aivan uskomaton paikka. Niin ja sitten täällä on niitä työnäytöksiä. Joo, työnäytöksiä on kuulemma myös. Ja nämä autothan, Matti taisi kertoa, että oli sieltä Purkaamolta. Suurin osa on joo sieltä, ne parhain kunta. Joo, oli. On tuonut tänne sitten. Vaan ei nekään siellä ollut kaikki menetettyjä ei minusta. Ei ollut, siis nehän oli hyviä pelejä.
kaikki rakennukset oli siirretty ja oli se 80 jotain, kun hän oli... 86 tai se. Niin. Ja kaikista rakennuksista ja työkalut löytyy kyllä hyvinkin pitkälti historia. Joo, hän muistaa. Muistaa historia. Mies. Märssy. Saa varmasti kulumaan, joo. Mulla ei oikeastaan muu huoleta kuin meidän kotimatka, että kuinka me jaksetaan vielä. No, joo. Älä, koska tää pikku koulu pienoiskoossa. Kyllä. Rehtori. Mitä? Mä oon rehtori. Ihan uskomaton kyllä. Oo. Hienoa tämä. Erikoinen kauni. Niin on. Tää jossain kirkossa näin. Tuommoiset varaa vissiin lämpöä nuo rivat. Joo. Siellä on pikku sauna ja... En tiedä, onko tuo aitauksessa jotain eläimiä? Ei voi olla. Traktoriosasto. On traktori ja kiviporaaja. Näköjään. Tää tälleen pikapikaa kävellä, niin saatte itse... Sen verran ihmisiä tänne. On, ja pääsee sitten, saa itse tulla näkemään. Joo. Siellä on pikku Jussikin. Joo. Missä se polku oli, mistä? Siellä on kunnon oja-aura perässä. No niin on. No. En tiedä, täällä on kyllä varmasti yli 50 rakennuksia. Joo. Entisajan metsähoitoa esittelee siinä. Joo. Se rakennus ja... Täällä on jos jonkinnäköistä vanhaa työkalua ja sorvia on. Ja... On ja kaikki on toimivia.
Tuolla me ei käytykään silloin. Siinä ei käy. Siellä on jauhomylly. Joo. Tämä on niinku myllyrakennus. Mä mahtoin olla sauna vai mikähän tää oli? Ei. Suutarin tupahan tää oli. Sauna oli tuolla muualla. Se on pyssynurkassa. Niin on joo. Siinä oli vähän astetta vanhempi lato. No juu. Jotain näin. Yks tuolla sitten vielä. Siellä on niitä koneita, maamoottoreita. Maamoottoreita, joo. Bää kuuluu sieltä. Moottoreita ja moottorisahoja ja veneen moottoreita. Homelitee ja... Juu. Siinä on vasemmalla Pietarsaaressa valmistettu toi perämoottori. Katos vaan. Hirveästi on nähtävää kyllä. On. Siinäkin on aika monessa. Niin tuolla on tuo paja. Paja, joo. Mitäs se on? Erämuseo on sitten siinä vasemmalla tuo hirsi. Siellä taitaakin olla tuo pajassa. Pajassa porukka. Pajassa porukka. Kalastukseen ja metsästykseen. Karhu keihästä. Katsos vaan. En tiedä mistä tuo nimi on, mutta en mä lähtis kyllä karhun kimppuun tuolla keihästä. Niin, niin. Ehkä ei. Oliko se? Ei ole, joo. Joo, täällä on kuulemma työnäytöksiäkin. Joo. Silloin tällöin täällä pajassa. Mutta tosiaan tämä oli tämmöinen pintapuolinen raapaisu tästä paikasta ja tulkaa itse tutustua paremmin. Me lopetellaan tähän Ytösen kanssa. Se on moro. Moro moro.